Hello guys! Welcome to my Finnish diary. Tervetuloa Suomen oppimispäiväkirjaani. Tule mukaan, kun jatkan Suomen oppimista askel kerrallaan. No, aloitetaan. Tänään opettelen suomalaisia akkosia. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, Ä, Ö. Ruotsalainen Ö. No niin, kiitos että katsoit. Opettelen yhä suomea, joten ystävälliset korjaukset ovat aina tervetulleita. Nähdään seuraavassa jaksossa. Hei hei!